Morjesta, morjes! Ruukis tässä, terve! Taas useamman päivän tauon jälkeen me eletään, kuulkaa nyt, perjantaita. Ja mä oon ollut nyt tässä tän viikon pois töistä. Ja ihan syystäkin. Täytyy sanoa, että en oo ihan hetkeen nukkunut niin paljon, mitä mä oon nyt nukkunut. Että mikään määrä unta ei ole oikein riittänyt. Väsymys on aivan järkyttävää. Siis aivan tolkutonta. Puutumisoireita on ollut joka päivä. Esimerkiksi tänään tuosta lantiosta alaspäin suurin piirtein. Pari päivää mulla jaloissa surisi. Se on vaikea selittää, mitä se tarkoittaa, mutta se tarkoittaa siis sitä, että tuo niin kuin jalan sisällä värisee. Enkä mä saa sanoa, niin kuin, että missä kohtaa ja näin, mutta se on semmoista niin kuin todella friikin tuntusta värinää. Eli tämmöistä kaikkea on taas tässä ollut. Mutta maanantaina todellakin haluan mennä töihin. Mutta nyt mun täytyy vaan muistaa nämä mikrotauotukset. Eli mun pitää malttaa, mun pitää tajuta, pitää noita mikrotaukoja, ettei työpäivät käy liian raskaaksi, koska se riski siinä on sitten olemassa. Mutta mitä muuta? Mulla oli työterveyden tarkastus, otettiin noita verikokeitakin, niin kaikki arvot oli kohdilla, ettei ollut mitään. Neurologihan soittaa mulle tänään kello 11. Joo, eli siis mun täytyy koko ajan varmistaa, että mun puhelimessa on ääne päällä, että mä kuulen sen ja että mulla on akkua ja että puhelin on lähellä, koska mulla on sellainen paha tapa, että mä saatan lähteä häröilemään johonkin ihan eri huoneeseen toiselle puolelle kämppää, ja sit mä välttämättä kuulen, että puhelin soi. Niin nyt mun täytyy pitää puhelin koko ajan niin kuin tässä lähellä, että mä kuulen sen ja vastaan. Eli neurologi soittaa mulle tämän päivän aikana, en tiedä monelta, mutta jossain kohtaa, niin noista siitä selkärangan magneettikuvasta. Ja sit meidän pitäisi mun ymmärtääkseni päättää myöskin, että mikä lääkitys mulla otetaan. Tää on aika jännittävä päivä siinä mielessä. Niin, sitä puhelua mä tässä odotan. Mut sitä ennen mä täytän tämmösen kasiluokkalaisen terveyskyselyn. Eli tämmönen täytyy täytellä. Siellä on nyt näitä niinku lääkäri tämmösiä käyntejä. Nyt sitten tänä vuonna, viime vuonna oli niinku terkka, kun oli seiskalla. Ja nyt kun on kasilla, niin on sitten tämmönen niinku lääkärin tarkastushässäkkä juttu. Niin. Mä alan nyt keskittyä tähän, koska mä en pysty keskittyä kahteen asiaan samaan aikaan. Niin palataan sitten tämän jälkeen. Mulla olisi tässä tämmönen kasa pyykkiä. Ja nämä kaikki pyykit tässä on mun vaatteita. Että lasten vaatteet mä oon aina vienyt niinku heidän huoneisiin. Mutta mä en oo saanut aikaiseksi noita omia viedä mihinkä. Että ne on tossa nyt ihan levällään. Että mulla on vaatekaappi periaatteessa kohta aika tyhjä, ja sit mä oon tästä vaan ottanut niitä. Niin ja kyllä mun täytyy laittaa pyykkiä pesuun taas, kun noi kopat on ihan täynnä. Mä oon 7 herännyt, vaikka mä olisin saanut nukkua kyllä paljon pitempäänkin, mutta sitten mä heräsin kuitenkin 7. Ja nyt mä oon kyllä aika väsynyt, mutta mä voin mennä nukkuun, koska se neurologi voi soittaa hetkenä minä hyvänsä. Ja mulla olisi kyllä semmonen tarve taas, että mun täytyisi päästä nukkumaan hetkeksi päikkäreitä. Että mulla on mennyt tää viikko silleen, että mä oon nukkunut 11 tuntia yössä, sen mitä poikakin on nukkunut, ja sit päikkäreitä 1-2 päikkäriä päivässä. Tai silloin, kun on ollut muksut tuossa pyörimässä tai toivo, niin mä silloin voin nukkua. Mutta mä oon niinku ihan väkisten torkahdellut tuohon sohvalle,
kun mä oon ollut pojankaan niin tuossa vaikka olkkarissa tai leikkihuoneessa, niin mulla menee vaan väkisin silmät kiinni. Ne vaan niinku, tiettäkö, menee väkisin. Eikä sille voi mitään. Että tämmönen väsymyskooma on tällä hetkellä käynnissä. Sanonpahan vaan, että voi helvetin perseen perse. Voisin sanoa näin. Mä puhun kameralle. Lapset on kotona tullut koulusta. Neurologi soitti mulle tos tunti sitten. Uutiset ei ollut kauhean hyviä. Eli mä tosiaan kävin viime viikolla selkärangan magneettikuvassa ja sielläkin oli löydöksiä. Siellä oli nikamien välissä löydöksiä, sitten kaularangassa ja näin. Ja edelleenkin tämä neurologi sanoi, että tämä on ollut mulla jo niinku pidempään, että tämä ei ole niinku nyt ihan hiljattain missään nimessä niinku alkanut, vaan on ollut jo pidempään. Että mulla on tosiaan 2010 myöskin on ollut pään magneetissa ja otettiin selkäydinpunktio silloinkin. Ja sitten mä kysyinkin, sitten hän sanoi, että vaikkei silloin ollut mitään niin kuin näkyvissä, niin mulla on voinut siellä niin kuin sit jo eka pahenemisvaihe tai sen jälkeen, koska mulla on oireita ollut tässä vuosien aikana kuitenkin aiemminkin, niin jotenkin sitä niin kuin itse ajattelin niin, että tuskinpa sieltä nyt mitään löytyy, että ei mulla selkärangassa varmastikaan ole. Mutta et hyvä, että kuvataan. Ja nyt kun sai tietää, että joo, ei se mennytkään niin, niin kyllä se tuntuu aika pahalta. Selittää tietysti paljon näitä juttuja, mitä kaikkea on, mutta tuntuu se silti jotenkin tosi niin kuin paskalta, suoraan sanottuna. Ja lääkitys sitten mietittiin sen mukaan, että nyt halutaan mulle aloittaa semmonen tehokas ja hyvä lääke, että saatais hidastettua, pysäytettyä taudin etenemistä. Ja se on semmoinen pistoslääke. Eli alkuun, oliko se viikon välein, jokunen kerta otetaan tai pistetään. Ja sen jälkeen kerran kuussa. Mun täytyy käydä ensin verikokeissa ja sitten vasta voi niin ja sit mun täytyy käydä tuo neurologian poliklinikalla pistos. Siis tämmöisessä pistosbriefauksessa, koulutuksessa, mikä se on, eli hoitaja siellä siis mulle kädestä pitäen ohjeistaa ja näyttää sitten, mitenkä se pistos itselle laitetaan. Niin, tulee taas yksi Taussin reissu tässä lähiaikoina. No sitten ei pitäisi hetkeen tullakka, mutta sitten kun tätä lääkettä on käyttänyt puoli vuotta, niin sitten otetaan taas magneettikuvat sitten puolen vuoden jälkeen. Niin. Taas tuli niin paljon tietoa, että on niinku pää ihan jotenkin pyörällä ja väsyttää ihan helvetisti taas niinku tämänkin takia. Mutta mä nyt otan pienen huilin tässä kohtaa. Mennään hakemaan Toivoa päiväkodista tunnin päästä, niin siellä on toi isänpäiväkahvitus, niin lupasin mennä sinne seuraksi.
ja mukava päästä mukaan hakea sitten poikaa sieltä. Mä huilan tässä välissä nyt hetken aikaa.